Terve Teemu. Terve Paul Korea. Ai sulla sullekin <kärä> <kärä> Nyt voi sanoa, että sä oot uras huipula. Sulla on Paulin kamat päällä. Niin... Ei. Tämä tai kypärä ei oikein mausun oon mutta mä on, keih... on, on vielä mailla sulle. No, no, hei, mä sanoin, että jos, jos mä menen tolopalle seisomaan ja <kärä> siihen joku lättyä viskaa, niin kyllä mä, kyllä mä pikkumustaa toimitan, <kärä> ei se, niin, <kärä> ei se siitä ole kiinni. Teemu siis... <kärä> Olisi ihan hyvä kyllä puhua, me pikkasen sivuttiin sitä puhuttiin tuossa mielenterveyshommista, mutta ihan vaan vähän Ja erityisesti tuli mieleen jääkiekosta nyt tietenkin luonnollisesti Patrick Laine, mm. joka mielenterveys on siis ylipäätään tietenkin maailmanlaajuisesti ongelma, Meillä meidän Suomessakin on lukemattomia keissejä, että kuin vaikea on päästä, yhdenkin mun läheisen ihmisen lapsi, niin on halun, hän on sanonut, että ei, ei millään pääse. Nythän meillä on, meillä on tullut ne dokumenttejakin, mikä on valitettavasti päätynyt sitten todella pahasti, kun ei ole päässyt ajoissa. Muten, siis, hoi, että, siis, hoitoon. Niin, hoito, niin, niin. Niin, niin, ihminen, joka on vielä itse tai edes, edes, puumaan. puhumaan Edes puhumaan, jep. Ja, ja, se on tietenkin yksi, mikä nyt pitäisi ihan ensitöikseen valtion ratkaista. Se on ihan, ihan niin kuin näitä mm. juttu. Mutta sano se, kun sä oot meistä nyt kuitenkin, vaikka mulla on nämä kamat päässä niin, tai päällä, niin sä oot tiettävästi meistä ainoa ammattijääkiekkoilija. Niin Patrick Laine, joka rehellisesti sanoi, hei, nyt on vähän ongelmia yläkerrassa, ainakin näinhän mun mielestä, eikö eikö hän niin kuin, mun mielestä hän sanoi, että nyt on näin, että eihän, eihän mä tätä itse tulkinut väärin. Et, et ole ja tota, niin, on ihan käsittämättä upea, että hän on kyllä. Tossa, äh, se, sitä, on hi, se on, hieno esimerkki, niin. että, että, hän, hän hyväksyy sen, että hän tarvitsee apua. Ja, ja, ja Patehan on käynyt aika kovan ajan tässä. Sen isä kuoli yllättäen tuossa Oliko se sitten ihan pari vuotta sitten, ja isä oli tosi tärkeä ihminen hänen urallansa, niin kyllä ne tulee kaikki vaikuttamaan, ja sitten nämä uuteen seuraan, ja homma ei lähdekään ihan nappiin, niin kyllä se on aika muusta myllerystä. Siihen hengisestä. päälle ihmiset, niin. ketkä on sillä että sä oot ihan paska, lopeta, kuole. Joo, et kyllä, se on raaka se. On raaga, se, on se mitä Miksi sulle ihmis... maksetaan, se, kun sitä myllytetään, myllytetään, kyllä. myllytetään. Kyllä, se on, se on epäreilu, ja tota, kuitenkin puhutaan hienosta ihmistä, ja erittäin, hyvästä pelaajasta, joka, jonka potentiaali ei varmastikaan vielä ole tullut sinne ihan sinne kapasiteetin yläreunalle, mutta se, että hän uskaltaa sanoa, että hän on ongelmia, ja, ja, ja. sehän tuli vähän ulos sille moni mun kaverikin tuota, luuli, että sillä on niin alkoholiongelma tai huumeongelma, Joo. kun niitäkin kuitenkin löytyy aika paljon niinku ja myös, myös niin muista urheilulajista, mutta Patehän ei koskaan juonut, ja, tota, ja, ja. se, että ja monet aina sitten luulee lukematta tai tietämättä juttu että sillä on varmaan jonkinlainen tämmöinen mm. ongelma. Mutta jälleen kerran ihmiset, jotka mene, ei tunne kyseistä, niin ruvetaan, että hei, näinhän se menee ja sitten se lähtee leviämään se oma. Jaa. Ja mä, mäkin olin sellainen, että mitä siis, että ei vetää huumeita. Mäkin Jaa, olin sellainen, että joo, sillä on kuulemma huumeongelma. Näin ihmiset sanoivat. mistä se lähtee? Mm. Mutta sit ollaan just siihen, että, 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 että se, että sinne huipulle on äh, niin kova, pitkä matka ja siellä pysyminen on vielä vaikeampaa ja sitten se, mitä urheilija käy läpi, sen aallon pohjat ja, ja ne kaikki nousut, niin se on todella vaikea pitää, pitää itse tasapainoisena. Ja, ja, ja mä oon aina yrittänyt käyttää sellaista termiä, että sä et ole koskaan niin hyvä kuin ihmiset tai media kertoo, mutta sä et ole koskaan niin huonokaa, mitä ihmiset sanoo. Eli tämmöinen tota, Ö, tasaisuus, että sä, sulle ei tule niitä korkeita nousuja ja ihan, ihan puto, maahan puto, puto, putomuksia, niin ne on sellaisia juttuja, mikä tekee susta usein vahvan. Ja ainakin minulla esimerkkinä oma, omassa ura, urallani, niin mä en lukenut koskaan lehtiä. Ja en vaan siksi, koska sä et osannut, kun sä oot tyhmä jääkiekko. Niin, kohdella. juuri sen Pitää takia. Niin, juuri, uno, nii, ju, juuri sen takia, että tota, esimerkiksi mun eka vuosi NHL, niin sehän oli semmoinen, niin kuin, mitä. Mä en nähnyt, miten ihmiset, eli sen niin kuin, muuta kuin fanit, jotka olivat niin niin. siinä kaupungissa, mutta niin. Niin kuin, niin kuin median myötä. Ja se oli varmasti mun semmoinen niin vahvuus. Ja muutenkin, niin, niin mulla oli semmoinen 10 minuutin sääntö, että oli hyvä peli tai huono peli, niin, niin sen jälkeen niin ruvettiin puskea uuteen nousuun. Ja koskaan, jos kysyttiin myös sirpalta, niin ehkä Colorado vuonna muutaman kerran, mutta muuten niin, perhe ei tiennyt koskaan, miten mä pelasin. Et mä, mä, päätin sen, että mä en tuota tätä työtä kotiin. Että Tämä on, minun mun harrastuksessa tullut työ, ja mä en koskaan sitä edes pitänyt työnä, mutta se, että mä, mä niin kun, tää mun elämä ei me pilaa, jos mä pelaan huonosti. Että se on 10 minuuttia, voi itke vaikka, jos haluat. Niin. Ja jos pelaat huipupeliä, niin leikki kuningasta se 10 minuuttia. Mutta se koska niin urheilussa varsinkin niin tämmöinen tyytyväisyys, niin se on se sun pahin oikeastaan vihollinen. Leksa eikä sanoa aika, aikana meidän junnuvalmentaja, että kehitys loppuu tyytyväisyyteen ja se on aika hyvä vinkki mihin millä alalle tahansa. Tota, Mutta se tosiaan, että, että ne vastoinkäymiset, niin miten sä käsittelet ne, ja usein siinä tarvitaan urheilupsykologia, mitä, mikä nykyään on kyllä käytettävissä melkein joka NHL-joukkueella, ja, ja, ja muutenkin aika monet yksilöurheilijat käyttää sitä ihan säännöllisesti, mikä on erittäin tärkeää, koska usein se tota, lapsi tai nuori, niin se ei välttämättä osaa avautua kenelle tahansa. Se on tosi tärkeää, että sä löydät jonkun, tavan purkautua niistä omista ö, fiiliksistä, hyvistä ja huonoista. Ja kun sä pu pääset ne purkamaan ulos, niin mä uskon, että se tekee sinusta paljon tasapainoisemman ihmisen ja urheilijan. Ja, ja ö, edelleenkin se tulosvastuu ja kaikki, mitä siihen kuuluu, ja niin kuin puhuttiin yksilöurheilusta, niin sun, sun, sun päivittäinen tekeminen ö, ratkaisee sen, kuinka paljon mm. sä tulet tienaamaan. Kyllä. Ja se on niin kuin raaka maailma. Kyllä. Ja siihen tarvitaan kyllä kaikki koneisto, mitä tarvitaan niin kuin sun hyödyksi. Niin se, toi, toi on aina se, mikä sitten unohtuu, kun aletaan huutelemaan siellä mediassa ja ollaan tietävä asioista, niin unohtuu se, että nyt, jos Patrick Laine vetää tyhjästä maalista ohi, niin hän saa kuulla siitä ja, ja no okei, me nähtiin jalkapallon esimerkiksi kisoissa Britannia ja muuta, siis se on ihan karseita, mitä sieltä tulee ne tyypeillä. Okay. Tai kata, kato, Beckhamin dokumentti. Niin. Sehän on oikeesti... sitä Se on järkyttävää, miten, miten fanit rupeaa inhoa jos ne häviää tai se pelaa huonosti. Tai, se sä seuraa. Joo, siis sehän on niinku ihan... Se on jopa pelottavaa. Yep. Se on hauska, mutta just tämäkin on mun että okei, okay, mä rakastan Leo Messiä, hän on mun mielestä maailman paras pelaaja. Nyt se vaihto seuraa. So se on ihan paska, se on perse, se pitää tappaa. on mitä, se tapahtuu? Häviskö sen taidot yhtäkkiä? Mutta se, että sitten jos me mennään joihinkin muihin töihin, Esimerkiksi, jos mä nyt, vaikka esimerkiksi TV-tuotannossa sanon jonkun sanan väärin, me otetaan se uudestaan asia oma jatkuu. Mm. Tai, tai jos se on suora mm. lähetys, niin sitten jengi ehkä nauraa, se on siinä. Mm. Mm. Mutta urheilija, se, minkä se saa, kun se tekee sen se yhden virheen, pienen virheen, mikä oikeasti niin kun, nyt kun iso mittakaava, se on, se, on, se on kohtuutonta. Se on täysin Kyllä se. kohtuutonta, se, mitä sieltä tulee ja sitten. Sen takia vielä enemmän tämmöinen Patrick-Lainen profiili profiilihaavo Suomessa erityisesti, mutta kyllä jo myöskin täällä niin NHL-tasolla, mm -hmm. niin että hän sanoo näin. Ja varsinkin kun se on tyyppi, mä en tiedä voisit tätä niin sillä tavalla nyt, mitä mä tarkoitan, mutta siis että, että se on vain joku tyyppi, mistä sä et edes arvaa, että hetkonen, ai tolla on. Mm -hmm. Niin se on mun mielestä, ei tätä ehkä voisi sillä tavalla laittaa linjaa, mutta mun mielestä se on vielä arvokkaampi asia niille kaikille muille ihmisille, ketkä kärsii mielenterveysongelmista, että sieltä tulee joku täysin puskista, joku ison profiilin tyyppi, mm. joka ilmoittaa, että hei, mulla muuten on tässä Kyllä. ja me menen nyt hoidattaan Kyllä. sen, että se on se koska, har, koska harva avautuu tuolla Ei et varmasti. Se, se, nielee kaiken sen roskan. Mitä ja muuten tuli mieleen sekin hauska, että, tai siis ei ole hauska, mutta et, et kun meillä Suomessa kärsitään, että meillä ei riitä ammattiauttajia tänne niin aivosöpukan asioihin, mutta sitten jos tapahtuu jotain, niin meillä on heti, hei, kriisiapua tarjolla psykologia, psykiatria ja Okei, en tarkoita sitten, etteikö se kriisi, jos tapahtuu joku suuronnettomuus tai joku, sehän on hirveä mm. asia, totta kai. Mm. Ja erityisesti koulussa, kun on lapsia ja muuta, ja pitääkin saada se apu saman tien. Siinä ei ole mitään. Mutta eikö meillä ole sitten, niin kuin mä sanoin, mä itsekin kuullut näitä tapauksia, että on oikeasti paha tilanne ja halutaan päästä apu, ei pääse. Mm, niin se vaan mulle tuntuu niin pahalta ihan samalta kuin se, että miten meillä on käsite hurstin Suomessa, Kyllä. pienessä maassa, joka on mukaan hyvinvointivaltio, miten meillä on meidän rajojen sisäpuolella ihmisiä, kellä ei ole on, ruokaa eikä on taloa se on maailman paskin se kallupi, maailman onnes. Se perustuu vaan siihen, että okei, meillä on lähes ilmainen terveydenhuolto, lähes ilmainen koulutus, ja sen mukaan me, ollaan... meppä kadulle kysyy, kato, hymyileekö il... suomalaiset niin, ilmanen ilmainen. Ilmainen. Se ei ole. Niin, mutta lähes niin kuin no, <laughs> ei, ole, <laughs> niin, ei ole, mutta Jokuhan se mukava. Niin, just näin. Mutta kun se perustuu näihin, ei siihen, että me kadulle kysymään. Mä sanon, otat kymmenen suomalaista, niin yksi niistä ehkä hymyilee, tai edes sanoo sulle, mitä jos sä kysyt, mm. Sä, oot sä onnellinen. Kyllä. Niin se on isoin kusetus, mitä niin maailmaa, on, että hei, tämä Meillä on maailman korkeimmat verot ja paski ilmasto. Ollaan me onnellisia. On me paljon hyvää, mutta se on onnon. On, on, on se onkin totta, että tota, niin kun näistä ei puhuta tarpeeksi, että, että me ei päästä hoitoon. Niin ei niin. tehdä mitään. Miksi? Niin, niin. Tota... Siinä mielessä, justi niin Patrikaan ja muitakin, onhan varmasti on näitä muitakin, mutta se mikä nyt on tässä tietenkin on esimerkkinä, niin se on ja just se, että kun ei ymmärretä, että se huippuurheilu, mitä se on, että okei, tulee näitä isoja nimiä aina. Et oi, toi, toi menesty, se sai sitä ja nyt se teki 500 miljoonaa diiliä, Wow, Mutta kuka ei puhu siitä esimerkiksi, mikä tämä oli, tämä Manchester United, se yksi pelaaja. No, en muista valitettavasti, mutta mut että hän esimerkiksi puhu siitä, että mitä jengi ei välttämättä ymmärrä, että meidän saattaa olla tuhat tyyppiä, nuorta poikaa mm -hmm. tässä tapauksessa, mm -hmm. jotka on taitavia, joille sanotaan, että sä oot todella taitava, sä tutti miljoonia. Mutta sit sieltä on yksi tai kaksi tyyppiä, ketkä pääsee sinne Manuun pelaa ja tienaa miljoonia. 998 siitä siitä katraasta, niistä ei välttämättä ne, ne tui, hävii, ne niin, hävii. Niin, Kuka niin, ei kyllä. puhu niistä mit kyllä. Ne on painu ihan samalla eforttia, käyttänyt sitä rahaa, käyttänyt kyllä. Sitä aikaa, uhrannut, kyllä. tehnyt. Ja. Ne unohetaan täysin, mitä se tekee heidän tänne. Kyllä. Ja, ja kukaan ei puhu niistä, ne saa olla, Me, tuo saattaa olla siis lukemattomia tapauksia, mitkä on päättynyt hirveästi tai kyllä. muuta. Ja, ja niinku nääkin on sellaisia asioita, mitkä pitäisi vaan, va ihmisten pitäisi ymmärtää, se että se tämmöistä on. Se niin on kiinni että ketä pääsee ja ketä Ja siinä on paljon onnellakin mukaan tuota, osuutta asiaa. Se, että ensinnäkin on tosi paljon onnea, että sä löydät oikeita tuota, treenikavereita ja, ja pelikavereita ja valmentaja. Se valmentaja, varsinkin se 15-16-vuotias, kun rupeaa vähän tytöt ja mopot kiinnostamaan tuota, tai toisipäin, niin, niin se, että se on hauskaa. Mm. Et, et se, se on positiivinen asia lähteä sinne treeneihin. Niin se, niin se on niin mun mielestä tosi paljon niin myös tuurista kiinni, että sä, tota, sä ö, oot oikeiden oikein ihmisten ympäröimänä. Ja se tuki, mitä, mitä tulee sun pelikaveri ja valmentajat ja, ja kotota, niin se tekee susta enemmän tasapainoisemman tasapain, urheilijan ja ihmisen. Ja, ja, ja tosiaan niin kuin sanoit, niin niitä on, mäkin siis tapaan edelleen kesäisin jossain baarissa tai jossakin tota, joku vanha pelikaveri, joka oli... Osa oli jopa parempi kuin minä silloin, mutta niin. jostain syystä, kumman syystä ne ei vaan sitten, kuitenkin tämä tää on se, mikä ratkaisee loppupeleissä. Et kuinka paljon saat oot valmis tekemään töitä, kuinka paljon sä uskot itseäsi, kuinka paljon kuinka tärkeä tämä asia sulle on ja sitten vielä se kaikki se, että ei tule loukkaantumisia. Se, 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 on, se on, pitkä litänä, mitä pitää tapahtua, että sä huipulle. Ja aina puhutaan sitten niistä rahoista ja autoista mm. ja Unoita siitä, se, että siitä sä to... niin. ne, mutta... se, että jolloin kaikki edessä, sitten tulee joku loukkaantuminen. Se loppuu siihen. Kyllä. Se loppuu siihen. kyllä urheilija laittaa usein on ne munat sitten siihen yhteen korjaan tai toivoo parasta, mutta... Mutta urheilu on nimenomaan vielä siinä vaiheessa, se on pakko tehdä silloin. Mm. Et sitä ei voi ottaa pari vuotta huiliin, että okei, okay, mä teenkin jotain muuta. Se on, se on, jos sä päätät, että sä panostat siihen, niin se on mentävä. Kyllä. Et siinä ei ole mitään semmoisia niin hissihommia, hissi että mennään ylös ja alas vuoroteilleen, koska sitten juna on mennyt. Kyllä. Niin ja se, se, se tavallaan, mikä mulla, mulla tulee mieleen, on myöskin se, että mä aina kaikki työ, mitä kukin tekee, se on ihan sama. Mikä se on ammatti on, mitä sä teet, se on arvokasta. Jonkun on tehtävä mm. kaikkia asioita, mitä maailmasta löytyy, eikö näin? Kyllä. No nyt sitten urheilu. Mä tiedän osa sanoo, että urheilu on turha, urheilu pitäisi olla pois. Mitä? No jos mä otetaan maailmasta urheilu pois, niin ihan rehellisesti tämä maailma tämä pysähtyy siihen paikkaan. Se, se, on, se, on niin kuin, se on kuin sydän maailmassa. Se on ihan oikeasti. Niin, se, on on niin. se on, niin, kuin, se on yhdistävä tekijä. Se, on niin tasapainottaja. Niin, se on tasapainottaja. Sitten, okei, sitten voidaan aina tehdä argument. No, ammattivalinta kysymys, mitä lähi urheilijaksi, jos sä et pärjää ja mitä sit kiitiset, kun rahat meni, etkä mm. Ja Tässäkin on nyt taas semmoinen pointti. Ihan sama kuin kaikessa muussakin. Jos sä et ole itse kävellyt sen toisen ihmisen kengissä, niin älä lähde huutelee. Se voi sun mielestä olla tyhmää. No hänen mm. mielestä voi olla tyhmää se, mitä sä teet siellä kotona. Nyt sä oot siellä Twitterissä ja mihin sä menetsi ikinä töihinkään. Se mm. mielestä hän voi olla tyhmää. Sä teet sitä duunia, sä saat sen tietyn palkan. Hän lähti tavoitteleen unelmaa urheilulajissa, mitä hän rakastaa, mitä hän tykkää tehdä, hänellä on ajatus, että vitsi, jos mä olisin joskus maailman paras, ja vitsi, jos mä saisin tästä joskus niin paljon rahaa, että mä voisin elättää itseni, perheen ja, ja vaikka sukulaisetkin. Okei, isolla osalla tämä ei onnistu, mm. mutta se, että sä et voi, enää lähde niin kuin kuitenkaan arvostelemaan sitä, joo, se on hänen valintaan ollut, mutta miksi sille pitää niin kuin ruveta sitten olemaan sillä, että no, kannattiko, niin kuin, mm, tämä kyllä. asenne, miksi, miksi, pitää olla, niin, miksi, miksi pitää olla miksi <hämpi> se pitää olla ihmisillä niin, miksi se pitää olla niin. Se on, se, on, se on jännä juttu. Se, se... Kuitenkin kun puhuttiin aikaisemmin siitä, että jokainen, jokainen löytää sen oma onnensa ja pitää tehdä asioita, mikä tekee sut onnelliseksi. Mm. Ja, ja kyllähän urheilu, mä oon kaikille junnuillekin aina, että kaikista ei tule kurreja ja, ja vain kretskejä, mutta kaikille se nimessä urheilu antaa tosi paljon ja nimenomaan vielä joukkue urheilu, se sosiaalisuus, ja joudut ottaa muut huomioon, se ei ole vaan susta kiinni. Niin. Vaan sä oot just niin hyvä, kun sun heiko lenkki siinä joukkuessa, niin ne on sellaisia niin kuin arvoja, mikä tulee auttamaan sua elämässä, et, et tota, ei, sit, ei, kaikista tarvitse tulla niin kuin huippuja tai että sit olisi ammatti. Niin. Mutta se, että tota, ja sitten vielä ne terveet elämäntavat. Ja se, että sun varmaan tulee, että sun hyötymään siitä niin monella eri tavalla. Kyllä. Että sä opit opit ne arvot ja, ja mitkä, mikä on sun kropallesi ja sun mielenterveydelläkin. Se, että niin kun, jopa niin kuin Alex Tupikin aina sanoi, että tunti päivä, päivässä liikuntaa, niin tekee sitä ihan eri ihmisen. Kyllä, fyysisesti ja henkisesti. Ne. Ja, ja sitten se, mikä mun mielestä on myöskin, on se, että okei, okay, on erilaisia ammatteja. Eh, toki itsekin olen semmoisessa, että jos voidaan osoittaa, että yleisöä ei kiinnosta, niin voi olla, että mun hommat lyhenee, vähenee mm. tai loppuu kokonaan. Sama urheilussa, me, me, niin kuin, mun mielestä se ei ole riittää, se on raadollista. Sä, sä oot, et, enhän mä ole tuhansia tunteja pienestä pitäen treenannut puhumista. Ni, tai niin Nohan mä puhun, mutta mut tiedät, mitä en mä, ole, en mä ole tehnyt sitä, tai mä oon ollut rakennuksella töissä, mä oon ollut sahalla töissä, mä oon ollut paarissa baari, töissä. En mä ole näitä varten treenannut tuhansia taas tuhansia tunteja, herännyt aamulla, tehnyt illalla, ollut kurinalainen. Mä en ole tehnyt sitä. Huippurheilussa se tehdään. No nyt sun palkka, sun työ määräytyy myöskin tasa just siitä, kuinka hyvä sä oot, saat sä sponsoreita, jos sä oot yksilöurheilija, saat sä paikan joukkueessa, jos sä oot joukkueurheilija. Jo pelkästään se, että sä mokaat, ja ehkä sen takia menetät sun paikan, jos puhutaan jääkäyksistä, mm -hmm. ykköskentässä, sä oot neloskentässä, yhtäkkiä sut myydään, voi olla, että sun mm -hmm. palkka laskee tänne. Se riittää jos sun ei tarvi mennä sen ihmisen sosiaaliseen mediaan tai lehteen tai mm -hmm. Twitter, mikä ikinä, kirjoittamaan sinne, että hei, sä olet paskin pelaaja maailmassa, niin hyppää kaivoon, tiedät, sä hirtää itsesi, sun ei tarvi mm -hmm. tehdä sitä, se tietää, se on sille jo raadollista, se pelaa itselle, mm -hmm. se pelaa ehkä sun joukkueelle mutta hän pelaa itselleen, hän haluaa menestyä, hän on lähtenyt sinne, ei hän ole tiennyt pienen, että hän pelaa nyt Anaheim Ducksille tai hän pelaa Helsingin jalkapalloklubi, ei hän ole sitä tiennyt. Hän on siinä sun joukkuessa kyllä, sä voit sun kaverille sanoa, että hei, miksi toi Litmanen syötti tonne, miksi se laittanut tuohon, että eikö se osaa jalkapalloa, se on ihan fine, mutta ei sun tarvi enää kohdistaa sitä ei, siihen henkilöä lähteä sitä julkisesti. Ei, niin. Niin re... Siis tämän mä haluaisin, please ihmiset, ei sitä, ei tarvi no, ole. Ei, kato, ei Mä sanoin, ei sun tarvi mennä, ei kaikkien pitää mennä, vaikka se on, joku on huono jossain, että sille pitää mennä. Sä oot hyvä, älä me sano mitään sitten, anna olla, anna olla. Joo, joo. Maailmassa on niin paljon pahuutta, että jos tämmöinen saataisiin kitkettyä, niin saattaisi olla hyviä vaikutuksia. Joo, kyllä mä aina, monta kertaa olen on tullut mieleen se, että me ollaan... Niin kuin vähän kuin kilpahevosia, että niin kauan kun juoksu kulkee, niin, niin tota kaikki on hyviä. Sitten ei, niin, niin sitten pikkuin niin. ruvetaan Niin. se hyöty otetaan kyllä, mutta se, ja se että et miten urheilijat usein jätetään siihen oman onnensa o, no, ojaan, kun ura on ohi. Joo. Ja, ja siitä, siihen on kyllä on, on NHL ja SM Liigassa ja joka paikassa joukkueurheilussa on kyllä niin kuin nykypäivän systeemit, minkä voi, voi tota, valmistautua siihen uran jälkeiseen elämään. Sehän on ihan käsittämätön, esimerkiksi se avioiraprosentti ammattiurheilijoiden uran jälkeen, mm. se on yli 80 prosenttia. Uh. Niin se, vaan, se vaan kertoo siitä, että kun se yhtäkkiä se intohimo ja se kova työ ja se kaikki mitä siihen kuuluu, niin sun ei tarvikkaan tehdä enää sitä. Niin jos se energia menee väärin asioihin, niin se on ihan kauhea, se on katastrofi. Mm. Ja sen takia meidän pitää huolehtia toistamme ja auttaa, auttaa toisiamme. Ja siihen ei, ei auta mikään muu kuin, että joku on rehellinen ja sanoo, että mulla on ongelmia. Niin, Mutta jos kukaan ei sano, niin, niin se ei tulekaan tule toimimaan. Ja sitten tulee vielä se homma, että varsinkin nämä alkoholit ja muut päihteet, kun, kun ne tulee elämään mukaan tämmöisen uran jälkeen, niin se on ihan sama, kuinka hyvin hyvä kaveri saattaa, kuinka paljon salta auttaa. Jos se, se lähtee siitä itsestään, mm. sydämestään, että mä haluan päästä eroon näistä, niin se ei tuikin onnistumaan. Mm. Mutta se, että se apu on siellä äh, tarjottavissa, kun sitä tarvitaan, niin se on niin kullanarvoinen asia. Ja toivottavasti tämä niin maailma saisi sen, sen avun, sitten urheilija tai ei, että et, et kun on ongelmia, niin se apu löytyy. Niin, ja sitten ehkä tuossa, Sosiaalisen median kansalle voisi sanoa näin, että okei, okay, jos sä oot tykännyt nyt sitten vaikka, no meillä näkyy tämä pokeria, jos sä oot tykännyt, hän on ollut sun mielestä yksi maailman parhaimpia jääkiekkoilijoita. Niin, oot sä, Silloin kun hän oli huipulla, hän oli esillä, sä oot varmaan, niin no silloin ei oikeastaan sosiaalista mediaa vielä ollut. Et siinä mielessä huono esimerkki, mutta sä oot laittanut ehkä fanipostia ja, tai nähnyt, jos sä olet, hei mä lakastan sua, sä ihana. Mm. oot sä nyt, kun hän ei ole enää esillä, hän mm. ei pelaa enää siellä sun joukkueessa. Oot sä nyt laittanut hänelle vaikka Instagramista tai jossain, jos, hän, jos hänet jostain tavoittaa. Niin... Ei, hän äh, äh asuu kuplassa. Hän asuu kuplassa. No mutta joku esimerkki, <coughs> mutta et... Mitä jos sä laitat viesti? Hei, miten sulla menee? Mm. Vitsi, sä olet muuten makea tyyppi, silloin toivottavasti sulla on edelleen kaikki hyvin. Mm. Tämmönen, ihan pieni, se saattaa olla oikeasti mm. iso merkitys semmoselle, joka mm. on ollut siellä jalustalla maailman koko ajan keulakuva. Nyt kun hän on jäänyt, eläköitynyt, ei kukaan puhu mm -hmm. hänestä enää, niin tämmönen yksi pienet, viesti. Pienet, jutut. viesti voi olla oikeasti iso juttu, ja, mutta miettiikö jengi tätä? Ei. Ei, en usko, että hirveän moni miettii sitä. Joo, mulla, että on, yksi, voisi tehdä. mulla on yksi, tarina yhdestä, yksi varmaan maailman vaikutusvaltaisimman val, firman uh, uh, CEOsta, joka silloin pienenä poikana, 13-14-vuotiaana, oli koulukiusattu ja, tota, ja, ja, elämä meni ihan perseelleen. Ja, tota, hän harkitsi itsemurhaa. Ja hän tota, se päätti, että tänään se tapahtuu, että koulun jälkeen, tota, ja hän otti kaikki kirjat koulusta kotiin, pikkupoika, iso, iso reppu ja tosi painava reppu vielä. Ja, ja meni sinne koulubussille, tota, ja, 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 se kaatui siinä, se reppu oli auki, kun se ei mennyt kunnolla kiinni. Kaikki kirjat levähti siihen, tota, siihen bussin eteen. Siellä oli sitten yksi, yksi, yksi poika, joka tuli auttamaan sitä, ja, tota, ja, ja, oli tosi ystävällinen, ja sitten meni istumaan siihen bussiin, ja ne ystävystyi siinä 20 minuutin tota, koulu, koulupussimatkalla Ja se meni kotiin ja sanoi itsellensä, niin kuin, että mitä, että me sovittiin sen pojan kanssa, että nähdään huomenna uudestaan. Että, et, et, en mä nyt ehkä teekään tätä. Mm. tämmöinen pieni asia muutti sen. Nyt se on yksi iso, jenkkien isommista firmojen toimitusjohtajista. Mieti. miten pienestä ne on sitä kiinni. Ja pieni niin. tämmöinen ele niin. pelasti, pelasti, hänen, hänen elämänsä. Ja tota, tiedän, että hän on hän on iso, äh, hänen iso, iso intohimonsa menee nykypäivänä mielenterveys. Niin, no varmasti. He... Mutta just se, se, että sen sijaan, että sä haluat mennä sanoa jotain pahaa, niin mieti, jos sä käännätkin sen positiivisesti. Mä mm. sanoin jollekin oikeasti jonkun positiivisen. on hiljaa, niin, se on just, just että jos ei sulla, oo, ei sun tarvitse sanoa mitään. Mm. Mutta tiedä se ainakin se negatiivinen semmoinen, Ätäkki pois. Hmm. Hey. Hey, Hedman on sanoi hyvin tuota, Tennisleerin jälkeen, että hei, jätkät, <coughs> tai tyypit, jos olette tykänneet, menkää kertokomaan maailmalle. Jos ette, pitäkää nyt. <coughs> Muista, mä käytän sitä aika usein. Toi on kyllä hyvä. Toi on kyllä itse asiassa hyvä. Tätä tuota, mulle itse asiassa pieni keventäväkin tuossa omasta urheilu tuli mieleen yksi tarina. Siinä ei, no en tiedä, olisiko siinäkin tarvinnut ehkä jotain, jotain, joka olisi kertonut mulle vähän, miten asiat oikeasti Mutta semmoinen vielä tuli mieleen, on, onko se Teemu sun uralla käyttänyt tai tarvinnut tai, tai, tai joku niin näitä urheilupsykologeja tai muita? Oliko te, ja oliko teillä silloin tarjolla no. 90... No 2000-luvulla, mutta silloin niin 90-luvulla esimerkiksi tai muuta. Muistatko sinne? Tieto, mä, mä, muistan, että, että, tota Winnipeg lähetti semmoisen kaverin kuin Paul Henry Suomeen tota, tutustumaan muuhun, mutta mut, mut, mut tota, varattiin sinne. Ja, ja mulla ei ollut hajukaan, että ketä se niinku, oikeasti oli. Niin. Et mä luulin, että se oli vain niinku, joku niinku työntekijä. Niinku ja, ja tota, mä sitten lämmitin saunan sinne, tota puusaunan vielä. Ja mä tein sitten niinku, ihan hemmetin kuuma. Ja, tota, ja, ja oli, lautet oli niin kuumat, että se persi palosi. Ja oli mullekin kuuma, että mä heitin katoa vettä siihen. Niin. Mutta se ei tajunnut heittää vettä, katso. se kertoo jäljikäteen tätä juttua, ensimmäinen tapa oli, että se, että se poltti mun perse. <laughs> mutta tota, ei mulla ollut hajukaa silloin. Sitten musta, tota, sit se halusi jutella mun kanssa, ja se pani paperin sieltä, tota, eikä mun englanti ollut silloin mitenkään oikein hyvä. Sitten se kertoi mulle, että Ollaan kaksi minuuttia hiljaa, mieti jotain asiaa. Ja meni jo 20, sekuntia, niin mä avasin kyllä silmät, että mitä tästä. tapahtuu. <lopituksella> kyllä, se, kyllä se oli tarjolla siellä, mutta en, mä en niin. koskaan, onneksi mun ei tarvinnut sitä koskaan käyttää, mutta kyllä vuosien varrella, varsinkin Daxien, Daxien aikana, niin meillä oli usein pelireissullakin semmoinen nainen mukana. Jo tuota, Sitten aika monet pelaat käytti sitä. Ja hyvä, että käytti, koska tuota, sehän, sehän vaata niin kuin kertoo siitä, että, että ne haluaa pitää itsestään hyvää huolta. Niin. Mutta, mutta tosiaan ei se, se ei mun niin kuin, äh, onneksi mä en tarvinnut Joo. Onko ketään mu muita tuleeko sun mieleen? Onko jotain niin kuin sun jotain pelikavereita niin kuin suomalaisia. Itse asiassa muuten niin, mua, ne, niin, mua, niin, mua, <coughs> oli hyvä juttu. Elmonton Oilersilla oli, oli, oli uusi tämmöinen tyyppi, ja se, halusi tavata kaikki jätket. Ja... Jannelle on, muuten terveisiä. Joo. On joskus samaan aikaan. Janne, ja, Janne on hui, huikea ja hieno mies. Ja, tota, ja, ja, ja sitten tämä sanotaan tyyppi, että mennään, tavataan sun kotonas. Joo. Ja, Janne, kato, hevimies. Ja, tota, niin totta, sehän muuten. Sillä joo. oli mustaa ja verenpunaista seiniä. Se niin kuin hänen näköisensä tota, paikka. Ja Janne yritti viimeisen päälle, että mennään me jokin muualle. mä oon kaikkien muiden kanssa mennyt kotiin, että mä haluan, tavata sun, sun maailmassa. Sitten meni sinne Janne ja tota, käveli se katseli näin. Käveli ympäriinsä ja tuli takaisin Janne, Jannelle ja sanoi, Janne, we have a problem. Mut toi, toihan on tärkeä mun mielestä niinku että on myöskin se huumoripuoli. Joo, joo, joo. Että mä voisin kuvitaa, että sekin on aika tärkeä, niinku, ja niin kuin mä sanonut, että mun niinku huumori, ainakin itselläni niin kyllä se pelastaa aika lailla kaikesta, että jos vaan niinku pystyy hakemaan se huumori. Toi on. Mä, mulla ei ikinä No mulla on tietysti jalkapallotaustaa, mutta siellä ei kyllä ihan niin kuin tuo kutostivaritasolla, niin siellä ei kyllä ollut mitään psykologiaa käytössä. mä muista, olisi tarvinnut ihan normilääkäri, tuli mieleen sitten noin. Mä, jopa, mä en tiedä, siitä on saattanut jäädä ehkä mulle ei jopa päähänkin jotain, mitä pitäisikö mennä jollekin puhumaan, mutta että ää, oli turnaus ja sitten ä, mä pelasin kärkeä, ja mä otin pallon, sitten tuli kaksi semmoista isoa pelaajaa, niin kuin niittas mut niin kuin leipänä, sandwichinä toisessa väliin ja jomman kumman polvi, osu suoraan mua niin skroottumosastoa kasseille. Mulla oli kaksi viikkoa semmoiset, tietkö, niin violetin väriset munasolut <tos> tuolla <coughs> noin munasarjat, ei mitkä ne on. Ni, niin tota, siis joka askel, pieni askel, mä olin sahalla silloin töissä ja mun, piti paljon kiipeillä semmoisten öö, lautapakettien päälle ja lankku, mitä mun piti sitten huputtaa semmoisilla niin muovisella pressulla, että kun tuli sateita, niin. piti hyppiä sieltä alas. Kun pelkkä kävely, pieni täräys sattui, mä kerto, kun mä olin hyppiin sieltä alas, se oli niin kuin mun elämäni tuskaisimmat kaksi aikaa, ne oli ihan violetit ne. Mutta siitä on, siitä sä varmaan jotain jäänyt. tavallaan näin... toivoit, että, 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 vie kipun, mutta jätä turvotus. Se, se, oli kyllä se. Hei itse asiassa muuten siihen liittyy. Ai kauhean, tämä on ihan... No mä nyt sanon, että tämä itse asiassa liittyy sama homma. Kun mä menin nä- näyttämään niitä sitten lääkärille, niin, mulla Älä on... sanoa, että naislääkäri. ei, ei ollut, ei ollut, en olisi varmaan uskaltanut mennä, että tämä pitää mennä mies, mieslääkäri. Että siinä ehkä pieni, pieni, naismiesvälinen ero tulee, että ei, ei vaan. Mutta, tota, äh, mutta rehellisesti mä menin, menin, sinne ja mulla ei pienestä ollut mun edelleen se, että monia aina, miksi mitä sulla menee noin kauan, kun sä käyt niin pissalla? Mm. Niin mulla on semmoinen, että mun on pakko, oikeasti mun menee kolme minuuttia, neljä minuuttia, kun mä kuivailen niin kuin kun sieltä, vaan tiputtelee pieni, jos mä heti laitan vaan housut jalkaan ja menen. Niin sitten mä menin sinne lääkäriin ja mä huomasin vasta selkeän, kun se oli hell, hell, hellin käsin tutkinut, kun mä sanoin, että ei kättä kärsi. Ja, ja tota, meidän, meidän kunnan lääkäri Peksi, niin Peksi, oli ihan, Peksi hoisi homman kyllä. Mutta tiedätkö, mitä mä tajusin, kun mä menin himaan? Mä olin menossa suihkuun, niin mä huomasin, ja mä olin kuivannut sitä mun herran varapresidenttiä kato, niin siitä oli jäänyt paperinpaloja sinne Mä mietin vaan, mitä se on miettinyt, kun mä tuun aivan violeteilla kiveksillä paperia. Nokka täynnä. Niin, niin, tota, sanotaan, että siitä on saattanut mulle jäädä näin kevennyksenä, vaikka vaihe meillä tänään ollut, mutta niin kuin, tämmöisiä on mun urheilulle tämmöisiä pieniä muistoja. Voi, tämä on hyvä lopettaa. Mä luulen kanssa, että ehkä, ehkä mä laitan nyt nää tästä näin, mutta mutta kiitoksia ja, ja, toivottavasti jengi ymmärsi, mitä me puhuttiin. Ja, ja, me puhutaan lisää sitten taas seuraavassa Nyt me lähdetään, mä laitan nämä pois ja mentäisikö me Firehouse Sapin kautta Mennään. ja Range. Meidän tekee Tarvitaanko me Emerangea tarvita? Ei mitään. Ykköstä. Ykköstä. Yes. Kiitti Teemu. Kiitos. Kiitos.